Tässä Kaamean korona-ajan upea musiikkia. Martti Vesala Soundpost Quintet. 2020 syyskuussa nauhoitettu ja pari vuotta sitten julkaistu pop-albumi Landmarks on kerrassaan upea, lämpimästi suositeltava kokonaisuus. Fyysistä levyä joutui hieman etsimään, vinkkinä sitä edelleen saa kyllä suoraan saksalaiselta labeliltä ja heidän sivuilta. Otsella Music on julkaisijana tässä ja näin. Kuunnellaan, nautitaan musiikista. Jukola ja Lippo Special aina tuonne kello 2 saakka. Vaan kadulla kaasta sohossa grilli tielisee ja jatsi raikaa.
tässä lähetyksessä on tullut lähinnä kotimaisia julkaisuja ja siksi tämänkin lasken, tämänkin julkaisun, vaikka Jazz Aggression -levymerkin nokkamies sattuikin olemaan Norjasta kotoisin, mutta kyllähän Suomessa asuu ja täällä levyjä tehtailee ja julkaisee. Tämä on siis Jazz Aggression -levymerkin yksi tuoreimmista albumeista. Muu Quintet Summit -niminen albumi. Ja tämä yhtiö on Leedsistä, Briteistä. Tässä albumin kappale Maya's Mood, nautinnollista keinottelua saksofonin seuraamista. Thank you.
tässäkin vahvan teeman omaava kappale. Tämä on itse asiassa sessiopohjalta syntynyttä musiikkia. Helmikuussa julkaistavan albumin ensimmäinen single, Basilians-niminen kokoonpano siis kyseessä. Aleksi Heinola rummuissa, Nathan Francis bassossa, Sami Leponiemi saksofonissa, Peter Gairfass pianossa. Nämä herrat siis kokoontuivat, jokainen toi oman osuutensa musiikillista inspiraatiota yhteen, josta sitten lopulta syntyi ehyt kokonaisuus. Ja ensi kuussa albumi ulkona, varmasti soi lisää tässä lähetyksessä maistuvaa asiaa. Thank you.
tässä puhelintaiteilija Max Zenger yhdessä Jats Liskon. Kyllä, kyllä kuulitte ihan oikein. Jats Lisko Fredatorin Freezer-niminen kokoonpano kyseessä. Turkulainen Flame Jazz Records julkaisi viime syksyn mittaan tämän Freezerin Icebreaker-nimisen albumin. Ja tässä albumilta Tomcat Bites. Meneillään on muuten, by the way, juurikin Flame Jazz-risteily. Täytyy sinnekin joskus itsekin ottaa osaa. Niitä aina siellä järjestetään tasaiseen tahtiin. Kannattaa tsekkaa toisin sanoen, että mitä Flame Jazz Records ja Turussa Jats Beer touhuaa. Thank you.
tämä kuulostaa karkealle, niin se kuuluu täysin asiaan. Tämä on siis reilu vuosi sitten Bandcampilla nauhoitettu demo jyväskyläläiseltä Ateena. Osuvasti nimetyltä yhtyeltä Ateena-nimiseltä kuusihenkiseltä fuusioyhtyeltä. Tässä kävi sillain, että bändi löysi itse asiassa minut Instagramissa ja alkoivat siis seuraamaan omaa DJ Jukola tiliäni ja minua taas sen kun kiinnostaa keskimäärin kaikki. Otin tietysti selvään tästä yhtyeestä. Löytyi bändi reilu vuosi sitten tosiaan nauhoittaman Bandcamp-demon Bandcampista ja olin saman tien tietysti myyty. Vinkinä muuten itse määriteltävään hintaan bändin musiikkia voi sieltä siis ostaa. Suosittelen tukemaan tietysti yhtyettä ja hienoa musiikin tekoa. Huomionarvoista, että tätä ei siis ole vielä miksattu, ei masteroitu, raakaa alkulähteeltä sydämen tuotetta, sielun tuotetta. Odotan innolla, että bändi saa miksaukseen ja masteroinnin valmiiksi ja kuulemani mukaan materiaalia on myös jemmassa kertynyt viimeisen vuoden aikana. Aivan takuulla kuullaan siis yhtyettä tässä lähetyksessä vielä lisää. Tässä on sielu mukana ja siksi se kuulostaakin niin hyvältä. Tämä kappale on nimeltään Pintti. We'll be right back.
terveisiä Jyväskylään. Vahva meininki ja mielenkiinnolla haluan kuulla kyllä tuota lisää. Ja sitä, mitä ilmeisimmin on myös tulossa. Tampere Jazz Happeningillä viime syksynä kävi semmoinen yhtye kuin Peela esiintymässä. Ja tälläkin kertaa antaa yhtyeen itse esitellä, mistä seuraavassa kappaleessa kyse. Eipäs. Tekniikka välillä live-tilanteessa pettää, ei sen väliä. Kyseessä siis Peela ja heidän viimeisin single Collective Awareness ja albumikin on tuloillaan. Päästään kohta lippupuikoihin soittamaan meille viimeisen puolikkaan. Terve, tässä Johannes Peela-bändistä. Seuraavaksi kuulette meidän uuden biisin Collective Awareness meidän tulevalta levyltä, joka julkaistaan maaliskuun alussa. Nauttikaa! Kiitos vaan, Johannes. Siinä